Isä, mitä ihmettä teet? Oh, katsopas tätä, Linda. Ficus Benjaminus, harvinainen kasvi todella. Hyvä sitten. Pelkäsin jo, että professori Armstrong, se ainainen vehkeilijä, oli tullut ennen minua. Ahaa, mallikappale. Erinomaista. Tulepas tänne, pikkuystävä. Ai harmi. Olisin mielelläni tehnyt pikku kokeilun kanssasi myöhemmin. Toivon, että hän tietää, mitä hän tekee. Oi, ystäväni. Tulkaa lähemmäksi, herra. Haluaisin esitellä teille tyttäreni. Elää olla niin epäystävällinen, Linda. Esittele itsesi. Mutta? Linda, luulin kasvattaneeni sinut paremmin. Tiedän kyllä, ettei hänen asunsa ole sellainen, jossa on tapana esittäytyä nuorille naisille, mutta eihän tämä nyt kuningattaren vastaanottokaan ole. Tarzan. Professori Bloomsdale, ja tässä on Linda, minun tyttäreni Linda. Linda. Esittelyn jälkeen voimmekin sitten jatkaa matkaa. Siis Linda, kirjoita... Oi, isä. Linda. Täytyy nyt, että onpa merkilliset tavat. Mielenkiintoista. Tästä minä kyllä todella kirjoitan kirjan. Mitä sinä luulet, että minä olen tullut tänne tekemään? Aion tutkia tätä tuntematonta maastoa.